Kannattaa varoa siellä kotona näitä kehua vettä, se on kuumaa. Nimittäin tervetuloa tänne ohjelmaan meidän ruokakonneriin. Tänä päivänä me paistamme margariinia. Kannattaa ottaa tällainen hyvin pakastettu margariini, suoraan pakastimesta mieluiten. Ja lisäämme kattilaan noin 27 ml vettä. Ja lisäämme margariinin. Ja annamme margariinin sulaa. Odotamme kunnes se liukenee. Antaa sen sulaa sinne. Ja tämä ruoka-ohje löytyy myös netistä. Nimimerkillä www.ruokaa sinulle, minulle, hänelle, meille kaikille. Kaikki hyvä ruoka.fi. Ja tämän erikoisuutena on myös mauste. Laitamme jodisuolaa. Tätä kannattaa varoen, ei kannata laittaa liikaa suolaa, nimittäin suola hetkessä tekee maun hieman karvaaksi. Mutta kun odotamme kunnes margariini sulaa, jonka jälkeen voimme asettaakin lihaleemikuution. Ja kun lihaleemikuutio on ja tämä rasva alkaa kiehua, niin silloin myös voi isänmaallisimmat laittaa lipun liehumaan kotisalkoon. Mutta nyt tässä nyt ei oikeastaan ole muuta kuin odottelemme vain kuinka margariini alkaa pikkuhiljaa tässä sulaa. Mieluiten levy kannattaa olla täysillä. Ei kannata levyä pitää kovinkaan pienellä. Ja välillä tietenkin voi vähän ottaa piristejuomaa. Ja kunnes margariini on sulanut, niin sitten laitamme kaakaon sekaan. Otamme kaakaota ja laitamme sinne hieman, mieluiten 3 ruokalusikallista kaakaota. Näin saamme tästä maitokaakaon samalla kertaa. Noin, sitten vain jäämme odottamaan, kunnes tämä ateria on valmis. Margariini antaa sen sulaa rauhassa. Sitten odotamme. Kyllä kiehuu. Kyllä kiehuu, kun mä nyt kiehuu. Otetaan margariini esille. Margariinista on enää jäljellä pieni nokare! Pieni nokare! No niin, ja nyt olemme saaneet margariini sulatettua. Tämä on kiehuvaa, hyvin sulanutta margariinia. Ja nyt kun tämä on valmis, voimmekin kaataa valmiin tavaran kaverin päähän. Valmista on. Nyt on minun kaveri saanut aion osansa margariinista päivänä periä joulun. Moro!